Joko se peli alkaa? Juu, ihan kohta. Easy for ens, dens, putted upperbelt. Miners Majori haastaa legendaarisia. Nyt isos liigas niinku Roosberg, suomalais rättii. Maailmanluokan kaliberi, 2 lasi maito ja 1 lasi piimää. En se kylvää ja en se siittää. Natu paljusta kansi avataan. Pojat on tulos, torilla tavataan. Easy for ens, dens, putted upperbelt. Easy for ens, dens, putted upperbelt. Allu on valmiina myllyttää, vihut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentikin B. Nimikko, taktiikka, Aleksi B. Nuori osuja, Sergei jakaa. Hiustyylei vanhaan tapaa. X7 saitin luukottaa. Haastiksis miki puudottaa. Aireal City pojas kentil, mut ei kans peli kentil. Kynäri kansa tietää ketkä on näjiä. MC pistää ykkösel päihin. Easy for ens, dens, putted upperbelt. Easy for ens, dens, putted upperbelt. Another one out of the hat and can make it more competitive for free. And Sergei's flank is fantastic. Look at the headshot. He tries to run forward and X7 will punish him. Alexi doesn't even allow him, and they're all ready to rock and roll. Easy for ens, dens, putted upperbelt. Easy for ens, dens, putted upperbelt. Niin mä sanoin.